Morjesta. Tänään meillä olisi näyttää teille auto, joka on suojateipattu vuonna 2016, eli 9 vuotta sitten. Audi Q5. Mä näytän teille kaikki kohdat, kaikki selkeästi. Mä en ole itsekään vielä täysin kaikkia katsonut läpi, joten saattaa tulla mullekin yllätyksenä, että miten hyvin se suojakalvo tai lasien tummennukset on sittenkin kestäneet. Eli Q5 tuli uutena meille. Lähdetään täältä takapuolelta. Tässä on laitettu lastaussuoja. Auto on likainen, mutta siinä näkyy, että se on ensinnäkin edelleen siinä. Jos katsoo reunoja, niin ne näyttää olevan ihan mintissä edelleen. Eli se menee täältä tuohon. Takalansien tummennukset, sama homma. Ne ei näytä olevan mistään irti. Kalut on edelleen siinä. Ne ei ole mitenkään hallistuneet, valentuneet. Sama pölytön jälki. Ne ei ole mistään irti. Kaikki takalasit. Sitten tässä keulassa on aikoinaan suojakalvotettu molemmat sivupeilit, konepelti, 2 ajovalot ja etupuskuri kokonaisuudessaan. Lähdetään vaikka sivupeileistä liikkeelle. Elikkä en tiedä saako sen kameralle, mutta siinä näkyy snadisti PPF-rajaus. Ensinnäkin kalvo on vielä siinä, se ei mistään repsuta, ei mistään irtoile. Siinä menee tasainen reuna. Sitten siirrytään tähän konepelin puolelle. Siitä me kulmasta pystytään tunnistamaan, että siinä on PPF vielä edelleen. Eli ensin katsotaan, onko se kellertynyt mihinkään. Ei. Onko tuote edelleen siinä? Ehjänä on. Miten hyvin se on estänyt kiveniskuja? Mä koitin tuossa aiemmin snadisti katsoa, onko siinä mitään isompia vaurioita. No tässä näkyy ehkä yksi pienempi vaurio. Siinä on tullut isompi kiveisku PPF, minkä se on loistavasti torjunut. Mutta muuten se pinta ei ole mattaantunut mihinkään. Eli tää on Hexeksen PPF aikoinaan laitettu. Se on edelleen kuinut muutamia palaneita hyttysiä on, mutta niitä on tietysti maalipinnan, niin kuin tavallisissa maalipinnoissakin. Ei ole mitään suurempia niin kuin venytysjälkiä tai vaurioita. Ja siis konepelti on edelleen nollajettu täällä suojakalvon alla. Mistään kalvo ei repsuta. Tuossa näkyy ihan pieni, siinä on todennäköisesti painetta päässyt alle millin alue. Kurkataan tätä toista sivupeiliä. Se on kans ihan mintissä, kalvo siinä on. Siinä on päässyt pikkusen ilmeisesti läheltä olevaa painetta alle. Sen pystyy leikkaamaan pois, niin se näyttää taas uudelta. Mutta muuten kalvo on siinä, ei irtoile, ei lerpata, ei lähde mihinkään. Takalasien tummennukset on siinä kans edelleen, eli 8 vuotta näillä on ikää. Nämä alueet, jos olisi suojannut ekana päivänä, ne ei olisi nyt tämmöiset. Sisusta on aikoinaan myös teipattu tällaisella hiilikuituteipillä. Siinä näkyy tuo teippaus. Edelleen ehjä, ei mistään repsuta, ei lerpata. Tuolta. Tältä kuskin puolen ovipahvista, jos katsoo oikein tarkasti, löydetään muutamia iskun kohtia. Näitä on hankala, no siinä näkyy kamera, niin nämä tulee siitä, kun kuski avaa sitä turvavyötä, niin se kolahtaa aina tähän. Jos tässä ei olisi ollut mitään teippiä, siinä olisi ollut jäljet siinä sisusta paneelissa. Eli tämäkin on vielä erinomaisen ehjä ja sama taka matkustajien puolelta. Nämä edelleen näyttää, kun olisi
vasta vähän aikaa sitten laitettu. Mistään ei repsuta, mistään ei ole irti. Apparin puolen sama homma. Jos kurkataan konepelin puolelle, niin me nähdään pintaa syvemmälle, miten se PPF on kestänyt, eli testataan niitä rajoja. Kun se PPF on kääritty tänne sisäpintaan, onko se mistään lähtenyt korkkaamaan, niin siinä näkyy hienosti kiinni tasainen PPF-raja. Eli suojakalvo on nätisti samassa kohdassa millilleen, mihin se on ollut laitettu 9 vuotta sitten. Ja jos ollaan tarkkoja, niin jos mä muistan tämän auton kohdalta tarkasti sitä niitä takuehtoja, niin tämä kalvo, niin siellä oli 10 vuoden takuu aikoinaan. Eli periaatteessa, tai siis käytännössä sen takuu loppuisi vuoden päästä. Mutta just nyt se näyttää, kun se ei olisi moksiskaan millekään vaurioille ja muille, että se on edelleen ihan mintissä. Ei mitään niin kuin merkkejä materiaalin luovuttamisesta. Ajovaloissa on kans suojakalvo. Jos kokeilee zoomata, niin siinä näkyy PPF-reuna. Siinä näkyy kiveiskuja PPF:n pinnassa, mutta niistä ei yksikään mennyt valon läpi, eikä ole näin vaikuttanut valotehoja. Eli tämän suojakalvon alla oleva linssi on edelleen uusi, vaikka siitä on 9 vuotta aikaa. Ja tosiaan tässäkin kalvo ei mistään repsuta kaikkialta kiinni. Ja tosiaan tässä kävi niin, että tämä otti pienen pussun johonkin betoniporsaaseen, niin tämä oli maalautettu tämä etupuskurin kylki, niin nyt siinä on uusi kalvo ja täällä muualla puskurissa voidaan tarkastella, miten se PPF on, miten se on pysynyt. Näyttää olevan ihan mintissä kaikkialta. Kaikki reunat on kiinni, se ei ole mistään mattaantunut, mistään haalistunut, muuttunut väriä, irronnut tai muuta vastaavaa. Eli elävä todiste, yksi tuhansista todisteista siitä, että kalvot oikeasti kestää. 2016 asennettu, nyt on 2025.